Olipa kerran sellainen pieni ja aika mukava kylä. Ja mukavassa kylässä oli mukavilla ihmisillä hieno maailmanpyörä ja mustikkapullaa. Mutta uusi keisari tahtoi sen maailmanpyörän perskuta. Maailmanpyörä! Viekää! Voi, ne yrittää. Pulinat pois ja laite lavalle! Ei, minne minulla viedään? 10 vuodeksi vankilaan! Paha juttu, tosi paha juttu. Ja sitten oli se iso paha lintu. Kaksipäinen kalakkuna. Siitä kyläläiset joutuvat hirmuiseen seikkailuun perskuta. Hyvältä tuntuu, kun näen naamat äänes kuulossaan. Siitä on aikaa, tässä on taikaa. On hyvä fiilis meillä aina vaan. Kun se tunte päättämään, jota meikä hallitsee. Täytät paikan, ollaan yhtä vaan, meillä rauha vallitsee. Nyt ihmiset kuunteluasentoon. Keisarin salaisuusteatterissa 8.9. Ajattelin ainakin itse katsoa juu.